Joo, tervetuloa. Minä olen Anne Paalo ja tämä esitelmä on henkisen tien esteistä, haasteista ja kiusauksista. Ja me olemme nyt ehkä niin kuin poikkeuksellisesti ympyrässä, koska mä halusin tuoda tähän kuningas Arturin niin kuin mysteeriokoulun niin kuin pyöreän pöydän ritarit ikään kuin. Ja sanotaan, että kuningas Arturin pyörässä pöydässä oli yksi tuoli, joka oli aina tyhjä, koska se oli Juudaksen tuoli ja kukaan ei uskaltanut siihen istua. Mutta sitten tuli ritari Galahad, joka istui siihen ja hän oli niin kuin ensimmäinen pyöreän pöydän ritari, joka löysi graalin. Elikkä en tiedä, missä se tässä on, se Juudaksen tuoli, vai onko se tyhjänä. No niin. Ja sitten me voidaan vähän keskustella, että jos haluatte, niin että sekin on helpompaa ehkä näin. Joo, Faustissa Goethe saa Mephistopheleksen sanomaan oikeutetusti. Olen osa sitä voimaa, joka aikoo aina pahaa ja luo aina hyvää. Eli kaikki henkiset esteet voivat olla voitettavissa. Olin kerran tilaisuudessa, missä oli kaksi Nobel-palkittua. Toinen ei kertonut tieteellisistä oivalluksistaan, vaan siitä tiestä, mikä oli johtanut Nobel-palkintoon. Se oli ollut takkuinen ja epävarma. Ajan ja rahan, minkä hän oli uhrannut keksintönsä eteen, siihen ei tavallinen ihminen olisi suostunut. Samanlaista riskinottoa ja ulkopuolisten mielestä jopa hölmöilyä on henkisen tien kulkeminen, kuten mitä hyötyä on etsiä totuutta. Kuinka löytää itsestään ihminen, tähtivaeltaja, joka on tietoisesti läsnä. Yleensä olemme jatkuvasti eksyksissä, menneisyydessä tai tulevaisuudessa, joita ei oikeastaan edes ole. Emme ole missä olemme, vaan syvällä kuvitelmissamme. Harhaisen mielen vaeltelu johtaa siihen, että elämä menee ohi. Yrjö Kallinen sanoi aikoinaan, elämme unessa, emme tässä ja nyt. Ja Buddha sanoi, valaiskaa itse tienne. Aikamme ei enää pitäisi olla persoonallisten kurujen valtakautta, mutta kyllä etsiä sellaisia löytää. Monet etsivät elävää kurua, jota voi helposti palvoa. Saa olla lähellä, kuunnella puheita ja pitää henkistä hauskaa tanssimalla ja laulamalla. Tai haluaa itse olla kuru ja opettaa muille omia totuuksia. Muuten tuo palvottavien kurujen etsintä muistuttaa politiikkaa. Aika moni on antanut ajattelunsa haasteet politikoille, tai vielä useampi antanut ajattelun valtamedialle. Molemmat jälkimmäisistä valehtelevat omien intresseiden vahvistamiseksi. Blavatsky sanoi aikanaan, että tulee kaikenlaisen disinformaation ja hämäysten aika, milloin ihmisen pitää alkaa kehittämään vivekaa eli erottelukykyä ihan itse. Sitten on toki kuruja tai oikeastaan henkisiä opettajia, jotka haastavat ihmisen ajattelemaan. Monilla henkisillä järjestöillä on sääntöjä, mitä ei ole ruusuristissa. Ei hyväksytä, mikäli on tietynlaisia ongelmia. Toki moni ongelma, kuten vaikkapa alkoholismi tai huumeiden käyttö, häiritsee henkistä kasvua. Se peittää ihmisen tietoisuuden tummilla harsoilla tai astraali repeää. RR on sallivampi. Eettinen sääntö on, ettei voi puuttua ihmisen henkisen tien valintaan tai estää sitä. Henkisten järjestöjen ja niihin liittymisen ja mahdollisten vihkimysten korkea jännitekenttä aiheuttaa ongelmia ja karman nopeutumista.
Epävakaalle ne voivat olla hallitsemattomia. Silti ei pyrkiä tuntematon voi tehdä päätöksiä. Monia ihmisiä myös suojelee oma karma ja vaikeuksien ja haasteiden kasvaessa henkisellä tiellä jättävät sen tulevaisuuteen tai seuraavaa elämää. Klassinen esimerkki on Blavatskin aikoinaan perustama esoteerinen koulutus, johon valittiin noin 50. Vain 2 selvisi tasapainoisena ja hekin olivat Itämältä. Jotkut tahot sanovat, ettei ateisti tai agnostiikko voi olla henkinen. Pitää uskoa Jumalaa. Karikko on joutua henkisellä tiellä uskonnolliseen systeemiin. Uskonto voi olla kainalosauva, joka estää henkistä kehittymistä. Uskonto voi olla myös turvapaikka tai vapaata ajattelua rajoittava vankila. Ihmiset alkavat rakastaa muuria, joka vangitsee heidät. Muurin rajat antavat heille kaikki vastaukset, vaikka nämä rajat ovat totuuden rajoituksia. Uskonto on kuin pikaruoka hengellisyys, helposti saatavilla ja maistuu hyvältä. Haasteita on myös sitoutumisen puute, kun on pyrkinyt toimintaan pelkkää uteliaisuutta. Joskus huomaa joutuvansa lähtemään mukavuusalueelta. Joillekin tämä on perhe ja puoliso, joka ei halua toisen lähtevän henkiselle polulle. Henkinen kasvu tuo uudenlaisia haasteita ajattelussa ja voi tuoda ristiriitoja maalliselle uralle. Henkinen etsiminen on vapaaehtoistyötä. Siksi on hyvä neuvo, että laittaa maalliset velvoitteet henkistä työtä edelle ja saa päivätyöstä rahat elämiseen. Joskus on rajanvetoa, kuten henkisen työn tekeminen vie kaiken sen ajan, mikä on tarkoitettu päivätyön tekemiseen. Joillakin ihmisillä on karmaa tehdä henkistä työtä kokopäiväisesti. Jos on syntynyt varakkaisiin olosuhteisiin, tästä on esimerkkejä, kuten alussa mainitsemani Goethe. Hän oli hyvin rikas. Laiskuus saattaa olla este. En viitsi, en ehdi, on nyt muuta tekemistä. Olen nuoresta tiedostanut, että lupasin sielusuunnitelmassa maksaa vanhoja karmoja edellisten elämien eettisistä virheistä. Rankka lupaus ja kapinoi jatkuvasti, vaikka ei se auta. Vahva tunne, että henkisellä tiellä totuuden etsijänä olen ollut monessa elämässä. Totta monen kohdalla ja joidenkin kanssa olemme kulkeneet henkistä tietä yhdessä jo aikaisemmin. Ei ole helppo, mutta annettujen lupausten takia on vaikeaa erota. Eräs näkijä kehotti kerran minua ottamaan etäisyyttä henkiseen yhteiseni. Olin myrskyn silmässä. Hän näki, että henkisen järjestön kriiseissä eettisten vääryyksien potensoituvan voimakkaiden energiakenttien takia, eikä tilanteet ole lopulta kenenkään hallinnassa. Tämä tapahtui 1990-luvun alussa. Jos vaikka henkisessä järjestössä aikaisempia haasteita ei selvitetä, siitä syntyy kynnyksen vartijoiden vuoria. Niitä voisi kuvata henkiselle takapihalle jääneiksi hiomattomiksi kulmakiviksi, joita ei voi liittää yhteen sopiviksi. Kiviröykkiön syy on halu saada kaikki helpolla ja valmiina. Eli käsittelemättömiä asioita, joita kuitenkin raahaamme mukana. Joskus karma katkaisee tien ihmisen suojelemiseksi ja puhdistuksen tie jää kesken. Henkisellä tiellä on tärkeä kynnys luopua edes osittain itsekkäästä astraalisuudesta.
Tämä puhdistuksen tie löytyy suurista uskonnoista. Kristinuskossa se on vuorisaarnan ohjeet. Henkisellä tiellä rakennusaineena on myös valo. Se on puhdasta energiaa, jolla ei ole massaa. Einsteinin suhteellisuuden teorian mukaan massaton energia ei voi pysähtyä ja sitä on valon nopeus. Valo voi törmätä atomiin ja vaihtaa suuntaan. Silloin se heijastuu ja näemme kohteita kuten taivaan. Valo ei katoa mihinkään. Pimeys on vain varjo. Kuka tahansa voi olla täynnä vihaa ja se sumentaa tietoisuuden. Viha voi liittyä oikeuteen tai kostoon. Järki ja tietoisuus lopettavat vihan, tuon pahimman mielenmyrkyn. Varmaan moni meistä on eronnut tai erotettu, tai omasta halusta poistunut, jättänyt jonkun ihmisen, työpaikan tai henkisen yhteisen. Joskus tilanne on onnellinen, aika on täyttynyt ja uudet haasteet odottavat. Mutta eroamisissa on omat henkiset haasteensa. Osaammeko erota tai lähteä tilanteesta ilman katkeruutta, syyttämistä tai kaunaa? Pystymmekö antamaan anteeksi ja tyhjentämään menneisyyden, ettei se jää taakaksi tulevaisuudelle tai tee tulevaisuutta mahdottomaksi? Pystymmekö ymmärtämään, kuinka paljon oikeastaan opimme haastavasta elämän jaksosta ja olematta syyttämättä siitä muita? Ymmärrämmekö, että se oli karman maksua tai ainakin yritys? Mitä enemmän etenet henkisellä tiellä, sitä enemmän nopeutat karmaasi. Korkeampi henkisyys on maagista, koska olemme antaneet yhä vaativampia lupauksia. Eräs testi on vallankäyttö. Mitä saamme lisää? Harjoitammeko valkoista magiaa vai onko mukana harmaita sävyjä tai ajoittain jopa mustaa? Valkoinen ja musta magia eroaa vain harjoittajan motiivissa, ei muussa. Osasta ihmisistä voi sanoa heidän olevan tietämättään pahan palveluksessa. Tietoinen mustan magian harjoittaminen on karmallisesti paljon pahempi asia. Kun ihmiset toimivat eettisesti, siunaus ja valon säteily leviää ympäristöön. Jos näin ei tapahdu, alkavat varjot hallita. Eikä vallanhalusta olla vapaina oikein missään henkisissä järjestöissä. Moni käyttää niissä samoja keinoja kuin pyrkiessään asemiin yhteiskunnassa. Valtakiusaus on ihmisen, yhteisön ja jopa yhteiskunnan kannalta hankala. Siinä on kuvitelma omasta erinomaisuudesta ja uskomus vain minä olen oikeassa. Valtaan liittyy valehtelua, manipuloimista tai pelottelua. Oikeastaan maailmaa hallitsee vain muutama ihminen ja he ovat yleensä kaukana täydellisyydestä. Se on alkanut aikanamme paljastua yhä useammalle, kiitos sosiaalisen median. Alkavat helposti propagandan toisin ajattelivää vastaan. Siinä on lähellä tyrannia, missä raivataan kilpailijoilta ympäriltä. Kun ihminen on valtansa vanki, hän on vaarassa menettää todellisen itsenäisyytensä ja henkisen vapautensa, mikä on ehdoton edellytys henkiselle kasvulle. Saatana tarjosi Jeesukselle rajatonta valtaa, kun tämä oli paastonut 40 vuorokautta erämaassa. Korona-aika on osittaista siirtymää uuteen tietoisuuteen. Valo lisääntyy ja voimistaa varjoja. Elämme siirtymävaiheessa kalojen aikakaudelta vesimiehen aikaa. P.E. on ajasta kirjoittanut kirjassa, mitä on vapaus. Ihmiskunnan seuraava vapaus on taloudellinen eli globaali veljeys.
Rudolf Steiner kirjoittaa tulevaisuudesta vapauden filosofiassa. Kerrotaan häntä inspiroineen arkkienkeli Mikael. Vapauden filosofia ei saneltu, koska ihmisellä on ominaisuus, mitä ei ole edes enkeleillä. Valinnan vapaus, eli ihmiskunta tekee nyt valinnoillaan siirtymää vesimiehen aikaa. Maailmankuva muodostuu muotovoimista. Kun vanhat muotovoimat aikansa toimineena hajoavat, tarvitaan ihmisiä, joilla on tietoinen ote uusista. Mestari Benza Douno kehitti niiden saamiseksi pyhät paneerytmia tanssista. Koska henkisessä järjestöissä voi myös käynnistää uusien muotovoimien luomisprosessit, niihin on työkaluja. No, minua haastateltiin kerran aiheena henkisyys Ruusuristissä. Tutkija kysyi, onko merkitystä sukupuolella, kun haastattelemansa miehet kertoivat saaneensa järjestössä pysyvän ja tärkeän aseman ilman haasteita. Kerroin olleeni hieman ulkopuolinen ilman arvoasemaa. Emme vielä ole sukupuolina tasa-arvoisia. Japanissa teeseremoniaan kuljetaan puutarhan läpi. Seremonia tapahtuu majassa, missä on tarkat arkkitehtuurimittasuhteet, eli pyhää geometriaa. Matkalla majaan jätetään taakse yhteiskunnallinen asema, oletko rikas tai köyhä, mikä on uskontosi, eli kaikki persoonallinen. Ainoastaan keisari on itsenään läsnä, koska on vertauskuvallisesti Jumalan edustaja. Myös henkisessä järjestössä pitäisi jättää taka-alalle persoonallinen, myös oletko mies tai nainen. Yleensä temppeleissä on pylväitä kuvaten erilaisia ihanteita, kuten kauneutta, tasa-arvoa tai viisautta. Tai ne ovat fyysisiä ja näkyviä. Valopylvään piiriin joutuminen vie muille todellisuuden tasoille. Itse ymmärsin asian Bulgariassa, arkeologisesti merkittävässä hautatemppelissä, kuningas Seutonin haudassa. Moni tärkeä asia tapahtuu sattumalta. Olin matkanjohtaja ja turistien juostessa pikapikaa hautatemppelin läpi. Päätin jäädä sinne hetkeksi yksin. Akustiikka kiinnosti. Hallitsen mantralaulutekniikkaa ja lauloin muutaman mantran. Lähdin irtautumaan spiraalimaisessa liikkeessä suurten valkoisten olentojen ympäröimänä. Se olikin portti kvanttispirituaaliseen eli muille tasoille. Hautatemppeli oli oikein rakennettu ilmansuuntien mukaan. Palasin fyysiseen maailmaan. Se oli oma päätös. Oli aika, kun kuninkaalliset joutuivat opiskelemaan mysteeriokoulussa henkisyyttä ja eettisyyttä ja saivat vihkymyksiä. Kuningatar suljettiin hautaan kuninkaan kuoltua ja hän tiesi, missä oli kvanttiportti eli valopylväs. Ja siksi kuningataren luut löytyivät temppelin lakikivän alta ja kuningas Holvikaaren toiselta puolelta sarkofagilta eli lihansyöjältä. Tarkoitus heillä oli lähteä yhdessä taivasmatkalle, jota olisivat jälleen yhdessä seuraavassa elämässä. Kun jättää henkisen tien kesken, mitä tapahtuu? Jääkö temppelin piiriin, eikä pääse enää sisään tai ulos? Jos on jo alkanut kulkemaan henkistä tietä, on tehnyt valinnan. Ei usein ymmärrä valintansa seurauksia, varsinkin jos on valinnan tehnyt persoonallisista näkökulmista eikä henkisistä.
On paljon kuvia Jaakobin portaista, joissa päämäärä eli taivastietoisuus on näkyvissä, ja parhaimmissa tapauksissa niitä kiipeämällä voi saavuttaa ihmisyyden täyden mitan. Henkisessä mielessä suuren eettisen vääryyden tehnyt menettää lyhyessä ajassa lähes kaikki henkiset saavutuksensa. Jos on ottanut puhdistuksen tielle vaikkapa vuorisaarnan käskyt ja jotakin niistä rikkoo kunnolla, putoaa Jaakobin tikkalta, ei tarkoita fyysistä kuolemaa, ja kaikki voi näyttää maallisessa mielessä normaalilta. Ei putoaminen ole lopullista, vaan ihmisessä on ikuinen kaipuu valoon, vapauteen, rakkauteen. Näimme kerran kirkkaan graalin maljan ja lähdemme etsimään sitä uudelleen ja kipuamaan taas Jaakobin portaita. Henkisessä järjestössä tai missään emme voi valita mieleisiä ihmisiä yhteistyökumppaneiksi. Erilaisista lähtökohdista, jopa maailmankatsomuksesta johtuen, tälle tielle tulleilla ei ole aina helppoa tulla toimeen keskenään. Systeemin sisälle voi muodostua klikkejä ja koulukuntia, jos emme ymmärrä, mitä tarkoittaa suvaitsevaisuus, veljeys ja sananvapaus. Samoin ei aina ymmärretä henkisten järjestöjen toista ydintä, eli ei ikärasismia, uskontoja tai sukupuolen syrjintää. Ikärasismiin menevä ei ymmärrä, että olemme suurin osa samanikäisiä, mutta syntyneet vuosissa vain eri aikaan. Sitten on semmoinen sääntö, ettei riitelevät saisi tulla varsinkaan juhlakokouksiin, että pitäisi selvittää riidat. Periaatteessa ei kumpikaan, vaikka toinen olisi toiminnan kannalta tärkeä. Ruusuristi ei tai mikään henkinen järjestö ei ole mikään herrankukkaro, vaan samanlaatuisten virtausten alainen kuin muu yhteiskunta. Siksi kannattaa vahtia itseään, että muistaa selkeät perussäännöt. Tapio Kaitaharju kertoi suomalaisen kulttuurin nousuista ja haasteista. Jokaisella kansalla on siihen kuuluvien yksilöiden käytössä yhteinen energiavarasto. Tietyn tason ylittäessään energiavarasto muuttuu korkeamman tasoiseksi kansalliseksi voimaksi ja kulttuuriksi. Nämä voimat myös kuluvat loppuun, jos eivät saa käyttäjiltään täydennystä. Ensimmäinen nousu oli 1800-luvulla, kun saimme Venäjältä autonomisen aseman, löytyi Kalevala ja syntyi suomalainen kulttuuri. Toinen oli itsenäisyyden aika ja kolmas talvisota, kun kansa kokosi voimansa yhteistä vihollista vastaan. En tosi voi pitää toista kansaa vihollisena. Neljäs haaste ja voiman nousu on aika, kun veli on veljeä vastaan, ja se estää suomalaisen kulttuurin kehittymistä. Veli veljeä vasten on johtanut viime vuosien vastakkainajatteluun. Vihollisen havaitseminen on vaikeampaa, koska se on meissä. Ne ensimmäisiä aaltoja olivat pakolaiset. Sitten tuli korona ja rokotukset, jotka ovat jakaneet ihmisiä. Tänä päivänä maailma tuntuu olevan jakautumassa sotaan itä ja länsi. Ja mielestäni on merkkejä, että jos tämä sota jatkuu, koko Eurooppa saattaa luhistua. Ja nykyisen länsimaisen kulttuurin tilalle tulla jotain muuta. Ukrainan sota ja kaikki sodat hidastaa huomattavasti kaikkea henkisyyttä. Eräs syy, että monien ihmisten ajattelu ja tunteet menevät
sodassa jommankumman osallisen puolelle. Eli jossakin mielessä menevät mukaan sotimiseen, koska jokainen ajatus ja tunne on kuin elävä olento, ja tahdon kautta voi muuttua teoksi. Henkisiä järjestöjä aikoinaan jakoi ensimmäinen maailmansota, kun teosofisen liikkeen pääsihteeri Annie Besant ilmoitti valkoisen veljeskunnan olevan liittoutuneiden puolella. Rudolf Steiner oli Saksan teosofisen seuran ylisihteeri ja perusti antroposofisen liikkeen. Pekka Ervast oli Suomen teosofisen seuran ylisihteeri ja hänkin erosi ja perusti ruusuristi. Valkoinen veljeskunta on ehdottomasti sotien yläpuolella ja ei mene vastakkain asetteluun, mitä on sota. Suomi on jo jossakin mielessä jo mukana tässäkin sodassa. Eräs syy on aseiden lähettäminen toiselle osapuolelle. Aseet on tarkoitettu ihmisten tappamiseen, ei muuhun. Mutta rauhan liike voi näissä tilanteissa jo alkaa kehittyä ja nousta erittäin voimakkaasti, kun ihmiskunta tajuaa sodan hirveydet. Ja sitten onhan tämä herättänyt myös hyvin paljon tämmöistä suomalaista kansallista traumaa, mikä on tämä niin kutsuttu ryssäfobia. Eli venäläisistä on tehty kuin toisen maailmansodan juutalaisia. Mutta itselleni venäläiset ovat ihmisveljiä, ja tämä fobia ei ole minuun koskaan tarttunut. Ehkä eräs syy on, että olen matkustanut paljon Venäjällä ja siellä on paljon elää suomalais-ukrilaisiakin kansoja. Mitä enemmän on tosissaan, sitä syvemmin tapahtuma vaikuttaa kohtalaan. Ja kun itse sitouduin tähän toimintaan, yritti silloin mieheni tappaa minut. Tapahtuma vaikutti konkreettiselta uudelleen syntymältä. Jokin aika sitten oli tarkoitus muuttaa Bulgariaan. Hurjat vastavoimat siellä koeasuessani olivat nousemassa, vaikka oli luvattu hopittila perhosina ja kukkineen. Pimeyden keskiössä löytyi valoa ihmeellisellä tavalla. Eräs ystäväni tapasi metsäkävelyllä naisen, joka kertoi kuuluvansa mestari Bensa Dounon valkoiseen veljeskuntaan. Tämä ystäväni vei minut heti taksilla veljeskunnan lossiin. Elämän tärkeät käännekohdat eivät ole sattumia, vaan kuuluvat vahvasti karmaasi. Minusta tuli heti sisar Anne ja sanottiin, tänä iltana astrologinen karttasi kirjoitettiin uudelleen. Kun ihminen lähtee henkiselle tielle, astrologinen kartta menee uusiksi. Se on siirtymää esoteerisiin planeettaenergioihin. Suurin haaste on veljesrakkaus ja kuinka se saavutetaan henkisen järjestöön lisäksi ihmiskunnassa. Vesimiehen aikaan kuuluu slaavilainen kulttuurikausi, jonka pitäisi olla vahvimmillaan 3500 jälkeen Kristuksen. Nykyinen länsimainen kulttuurikausi on ollut järjen tie. Slaavilainen kulttuurikausi ei tarkoita politiikkaa. Henkisissä järjestöissä ei pidä politikoida, se on selvä karikko. Slaavilainen kulttuurikausi on sydämen tie ja silloin pitäisi tapahtua Kristuksen toinen tuleminen eetteritasolla ihmisen sydämissä. Todennäköisesti useammalla ihmisellä on silloin kyky hengittää toisen tunteet ja miltä toiselta
toisesta todella tuntuu. Silloin ymmärtää kokonaisvaltaisesti syistä ja seurauksia ja lopputuloksena on veljesrakkaus. Astrologiassa Saturnus kuvaa kronosta eli aikaa, joka syö omat lapsensa. Siksi jumalat päättivät kätkeä kronokselle lapsen kapalossa kiven. Lapset tai aika, kestämättömät aatteet on syöty, mutta kivi jäi jäljelle. Siitä tuli alkemistien viisauden kivi tai kulmakivi, mistä lähtee kaikki rakentaminen. Sen oikea sijoitus herättää kundaliinitulen, joka vie vihkimyksestä toiseen. Ennen aikojaan herännyt kundaliini rikkoo ihmistä. Kun aika syö omat lapsensa, on prosessina kuolema ja jälleen syntymys. Saturnus on inkarnaation planeetta, joka aktivoi prosessin joka 7. vuosi, ajanjakso, kun solumme uudistuvat. Mennestä pitäisi luopua. Kun opimme käyttämään näitä peruskiviä, osaamme hioa niitä ja veistää toisinsa sopiviksi, ja meillä on lopulta valmis temppeli. Lopuksi pieni havainto ajastamme. Ihmiset ovat aika hurissa astraalisissa prosesseissa, ja monet voivat todella huonosti. Se aiheuttaa myös sitä, että ei kestä henkisiä totuuksia ja niihin suhtautuu jopa aggressiivisesti. Tai vaikka veljesrakkautta, eli ymmärrystä kaikille kuuluvista ihmisoikeuksista. No olihan kristinusko aikanaan rauhanusko, ja kuinka siinäkin kävi? Kansa vaati Jeesuksen ristiinnaulitsemista. Tai kuinka moni muu rauhanrakentaja on menettänyt henkensä, kuten Gandhi, Martin Luther King ja vaikka suomalainen aseista kieltäytyjä Ant Pekurinen. Kun ihminen henkistyy, hänen tulee valoa. Kanssaihmisten negatiivisuus palaa näiden ihmisten seurassa takaisin lähettäjälleen. He eivät sitä itse tajua, että se lähti heistä. He eivät pidä sinusta tai valostasi, koska henkesi ärsyttää heidän demoneidaan. Joo, no niin, kiitos. Ja jos haluatte keskustella tai kysyä, että... Tämä Steinerilta. Joo, se on Steinerilta, kyllä, mutta se niinku Steiner tavallaan päätyi niinku tutkimaan tätä slaavilaista kulttuurikautta, kun hän tutustui tämän bulgarialaisen mestari Benso Dounon, niinku eli Peter Deunovin niinku ajatteluun, että Peter Deunovhan oli tällainen, hän oli teologi esimerkiksi, ja hän selvitti paljon tätä esoteerista kristinuskoa. Stenglerhän kirjoitti jo siitä siinä ensimmäisen perikaudessa, että seuraava kulttuuri nousee Venäjältä. Joo. Ja tämä on tuomittu tuhoon tämä. Joo, tämä on aika jännä tilanne, että sanotaan, että... Hän kirjoitti sen 1900-luvun alussa ennen tätä. Joo. Joo. Silloin kun tämä kirja ilmestyi, niin kaikki, että mikä pessimisti, mun mielestä liittää siihen samaan. Ja tämä valo tulee Pohjolasta, mikä on liitetty Suomeen, kun Suomi on olevinaan niin hyvä maa. Niin se minusta niin kuin liittyy myös niin kuin tavallaan Venäjään. Ja Suomi voi olla siinä osana, mutta Suomihan on menettänyt aika paljon sitä kulttuuritehtävänsä. Tapio Kaitaharju siitä on niin kuin sanonut, hän ei kyllä tiennyt, että Suomi liittyy pikapikaa NATOon, mutta mehän ollaan niin kuin nyt menetetty, että se pitäisi saada taas aktivoitua. Meillä on paljon sitä slaavalaista meissä. No on. Slaavalaisia. Joo.
aika vaarallista tällainen vastakkainasettelu nyt mikään. Joo, se on, mutta... Tai niin kuin mainitsit siitä slaavilaisesta kulttuurikaudesta, niin mä kuulun siihen joukkoon tämän planeetan asukkaita, että enää mä yhdistä sitä enää niin kuin tiettyyn kansakuntaan, vaan ihan niin kuin se slaavilainen, niin kuin sanoit selvästi hienosti kuvasit, ja tiedän tästä aina kuvaa, ja niin kuin 100 vuotta sitten on olleet okkultistit, että se sydämen tie on se. Se, että kunhan me nyt ensin saamme yhteyden sinne korkeampaan minään, eli tämä mentaalinen kulttuurikausi on, tekee tärkeää työtään, mutta ettei se enää liity niin kuin kansakuntiinkaan, vaan se, että niin kuin siihen ihmiskunta on menossa yksilöteen, että kaikki tämmöiset. No, että me, niin kuin sanoit, me valitsemme. Joo. Ja se on ihan... Siis, ei ole mitään niin kuin erillisyyttä. Ja sitähän nämä niin kuin viimeiset 3 vuotta on mun mielestä opettanut koko tällä planeetalla. Ettei se tule ratkaisemaan. Ja sitten mitä tässä nyt tapahtuu, niin on hyvä. Joo. On tärkeää havainnoida ja niin kuin, että mistä se rauha lähtee. Joo, mutta mä kyllä niin kuin näen kyllä, että nämä kulttuurikaudet on ihan niin kuin tulossa, eli tämä slaavilainen kulttuurikausi, että mä tiedä tietenkään, mitä kaikkea tapahtuu, mutta se, että siinä niin kuin otetaan astaan niin kuin Kristus eetteritasolla suoraan sydämeen, niin Steinerhan niin kuin selvitti, että slaavilalaisilla on niin kuin eetterikeho niin kuin hieman irti, että länsimaamaisella ihmisellä se on niin kuin tiukemmin kiinni. Ja sen takiahan niin kuin slaavilaisilla on niin kuin se, että ne ottaa tuolta astraalista niin kuin virikkeitä helpommin. Ja se, mitä mä oon ollut näissä slaavimaissa, niin siellä on kyllä ihan kamalia ihmisiä, koska ne ottaa sen inspiraation niin kuin väärällä tavalla, mutta siellä on myös niin kuin semmoista henkisyyttä, mitä ei ole niin kuin meillä enää. Eli paljon luostareita ja tämmöistä, koska osa ihmisistä ottaa sen niin kuin sitten tuolta korkeammalta. Joo, ja sitten kun sanotaan, niin kuin Steinerhan sanoo sen, että se 7. kulttuurikausi on amerikkalainen. Ja sehän nyt yrittää semmoisena vastavoimana ängetä koko aika. Ja se amerikkalainen kulttuurikausi on kuulemma sitten semmoinen, että se on kaikkien sota kaikkia vastaan. Ja tämä sitten saattaa niinku loppua vähän samalla tavalla kuin Atlantis. Mutta niinku Atlantikseltakin lähti osa niinku tuomaan sitä Atlantiksen viisautta Eurooppaan, niin kyllä siinä 7. kulttuurikaudessakin sitä viisautta lähdetään tuomaan. Ja miksi se on kaikkien sota kaikkia vastaan? Tämä on mun niin kuin näkemys, koska amerikkalaiset niin kuin osallistuu yleensä ja änkee vähän kaikkiin sotiin. Ja se jotenkin kummasta syystä hyväksytään. Autoita ovat rauhanrakentajat. Kiitos, Anne. Liittyykö Steinerilla ajatuksia kalevalaisen kulttuurin nousuun nimenomaan slaavilaisena aikana? Joo, mä kuulen kauhean huonosti. Niin, että liittyykö Steinerilla ajatuksia kalevalaisen kulttuurin jonkinlaiseen renessanssiin nimenomaan slaavilaisen kulttuurikauden aikana? Vai oliko se... Joo, varmaan. Ervastin ajatus. Muistan, että jompikumpi on siitä puhunut. Että... Joo. Joo, koska Kalevala on yksi maailman luomiskertomuksista. Niin sehän ei mihinkään katoa. Steinerilla hyvin vahvasti, kun hän kävi pitämässä, niin Kalevala esitelmä Suomessa, missä ei ollut paikalla. Hän siitä kirjoittaa enemmän, että hän kirjoittaa sitä. Mutta taas otan siihen, että samasta niin kuin voimasta ja maailman synnystä ja luomisesta on kaikki mytologiat niin kuin loitsii. Mutta että sehän on hyvin vahvasti suomalainen sukrilaisessa perinteessä niilläkin seuduilla, missä sinä olet matkustanut. Että se,
se on sellainen, mikä ihan varmasti. Joo, mä matkustin. Joo, mä järjestin matkoja Venäjälle. Mulla oli Pietarissa syntynyt venäläis-vepsäläinen niin kuin kumppani, joka kävi niin kuin aina niin kuin tsekkaamassa ne paikat niin kuin sen vuoden aikana, että minne me mennään. Ja meillä oli se pääasiallinen tarkoitus, ja me mentiinkin kaikki nämä suomalais-ukrilalaiset niin kuin seudut. Mutta kyllä mä siellä myös tähän venäläiseen slaavilaisuuteen tutustuin. Ja mä nyt oletan, että minussa itsessäni on aika paljon slaavilaisia geenejä, koska mua on nämä maat vetäneet, niin kuin Bulgaria, ja mä olen tehnyt matkoja Valko-Venäjälle ja tuommoista. Että niin kuin ja siellä suomalaisissa ukrilalaisissa kylissä, niin siellä oli kun mä sitten esitin toivomuksen, että mua kiinnostaa niin kuin ne yrtit, millä ne parantaa ihmisiä. Et kun mä kuulin, että siellä on semmoista perinnettä, niin sitten mulle vaan sanoi tämä Leo Baskin, että siellä ei yrtillä paranneta, vaan siellä niin kuin parannetaan niin kuin näillä tämmöisillä ikivanhoilla, sanotaan nyt vaikkapa kalevalalaisilla loitsuilla. Ja mä tapasin siellä tämmöisiä ihmisiä, jotka niin kuin, ja aina he pyysivät ensin yläkerrasta, että saavat tämän niin kuin tehdä. Ja sitten tuli sitä loitsua, eli ne oli niin kuin runonkeruumatkoja myös. Niin se, että se kundalini kuluttaa, tai sitten se on aina, kun sä, että saat harjoittaa meditaatioa. Ja sä... Joo, mä en taas kuule mitään. Niin, että jos voit siihen, että kundalini kuluttaa sitä kehoa, oliko se liittyksellinen tuollaiseen siinä äskeisessä esityksessä? Niin kato, kundalini niin kuin voi rikkoa, jos ihminen niin kuin liian aikaisesti. Mutta eikö se tavallaan ole se, millä pystyy parantamaan myös kehon tavallaan kokonaan, jos niin kuin saa ne kanavat auki? Saat niin saamaan sen toimimaan, niin sitä kautta myös kehon. Joo, sitä ei saa väkisin yrittää. Sitä on mielestäni kaikenlaista muunlaisia tapoja parantaa, mitä mä oon löytänyt. Tekijältä virtsaterapialla ja pahastoja. Mäkin tollasin nouluja, tehokkaita jotain maksaa hoitamista ja niin kääntää monet asiat ihan ylös alas. Ja sitten kun keho lähtee toimimaan, niin sitten sä huomaat, kun sä meditoit, että ne energiat alkaa virtaa. Ja niin saattaa, niin jos sä tunnet, että siellä on joku rakennevika, niin kuin joku mutaation kaltainen tai näillä niitä ongelmia, mikä niin pitää ihmisiä semmoisessa niin aika pahassa sairaassa. Se on semmoinen, että se on niin mutaatioitunut se keho jotenkin. Ja sen takia se hermosto ei toimi, sitä kautta se niin meridiaanit ei toimi ja se kehon niin viestintäjärjestelmä virttuu. Ja sitten sitä kautta se energiakaan enää kierrä. Tällaisia, niin kuin, tällaisia keinoja mä oon niin kuin oppinut sinne. En siis mantraalla myös, kun tekee sellaisia pitkiä jaksoja tai tiettyä äänialaa, niin voi myös tuntea, että se niin kuin aktivoi sen jonkun rauhasen ja sit sitä kautta, että elintoiminnot aktivoituu. Ja sitä kautta tuntee niin kuin myös sen kehossa olevan vian tulevan esiin. Tai että se niin kuin, nämä parannusmenetelmät yleensä niin tuo esiin jonkun sen sairauden oireet. Mutta sitten se pitkällä niissä kuitenkin. Niin tai henkiset esteet. Eli mulla on ehkä kaksi kertaa se selvästi niin kuin kundalini mennyt niin kuin läpi. Ja mä en kummallakaan kerralla mä en niin kuin pyrkinyt siihen. Elikkä toinen kerta mä voin kertoa sen, se tapahtui tässä temppelissä. Mä järjestin semmoista, mä olen myös tämmöinen Boven terapeutti, ja sitten mä järjestin täällä semmoista koulutusta. Mä en itse ollut kouluttaja, mutta se oli ensimmäinen niin kuin koulutuskurssin päivä,
Ja sitten meillä oli nämä hoitopöydät. Ja sitten mä menin hoitopöydälle, joka oli, niin kuin kun tuo kuvaa tuolla, se Siriusta tuo lamppu. Se hoitopöytä oli niin kuin sitä kohti. Ja sitten tämä, joka teki mulle tätä Bovenia, hän oli mulle tämmöinen tietynlainen sieluveli aikansa, ei ole enää. Hän teki mulle se Bovenin, musta lähti se kundalini tuli, sehän on valo. Se on meissä kaikissa, se oli valo, se lähti. Ja sitten se kaikki tapahtui niin kuin silmän räpäyksessä, mutta siinä oppi sitä okkultista anatomiaa. Ja sitten myös se, että niin kuin missä on niin kuin minun niin kuin henkiset ja ehkä fyysisetkin niin kuin esteet, eli tällä seudulla. Sitten se energia aina tyssää siihen, joo. Se tulee niin paine, kun se niin. Tuli eteenpäin, mutta se niin tukos estää sen. Joo. Tällaisen mun kokemuksesta ennen musta tuntui, että se jopa saattoi virrata ihan päähän. Sitten enää se ei niin pääse, ja sitten saattoi tuntua, että selkärankakin on jotenkin sellainen, niin kuin, että se energia on virtaillut, että se selkärankakin ympärillä on joku niin kuin sellainen este. Että se on niin, niin paljon jotain. Joo. Mutta mulla se meni kyllä läpi ja sitten kun mä siitä tavallaan niin kun tulin sitten tähän maailmaan, niin sitten mä niin kun katsoin näitä tämän temppelin pylväitä. Niin mä sitten tajusin, että toi pylvään yläosa on se kruunutsakran niin kun symboli. No jo Karnakin temppelin kopiot, mutta onnistuneet kopiot, vaikka otti lasikuidulle maalattu. Siellä on myös skarabeja. Elikkä vaikka niin sanotaan, että aikoinaan niin kuin temppeliritarit teki näitä katedraaleja, kirkkoja ja kappeleita, ja he tekivät sen ne niin kuin pyhän geometrian mukaan, eli ne oli semmoisia niin kuin semmoisia niin kuin sielun matkoja, että se henkisyys niin kuin kasvoi. Eli he oli niin kuin tämmöisiä, sanotaan, he oli niin kuin kivimuurareita, mutta myös niin kuin tällä tapaa niin kuin teoriassa, niin kuin tämmöisessä niin kuin spekulatiivisessa temppelissä, missä eivät nämä ilmansuunnat tai mitkään ole niin kuin siinä, mitä nämä kivimuurarit teki. Niin ihmiset voi ajattelullaan niin kuin luoda kaikkia tämmöisiä. Mies sitten tällä hetkellä täältä niin kuin temppelissä, mitä se oli temppelissä? Niin, sitten tällä hetkellä, kun heillä oli tämä tämmöinen valotti paljon sitä maailmaa ja sitä leikistä. Onko se niin kuin, päätteisesti, että siellä olisi ollut niin kuin hyvä agenda, vai oliko se peittynyt joku paha asia taustalla vai kun ne valloittivat tuosta maailmaa, mutta sitten heille käy kyllä huonosti, että he etsivät kyllä, niin mitä se niin tapahtui. Tai onko se niin kadonnut kokonaan se tieto vai ne liittyy niin tavallaan siihen heidän luomaan kulttuureita. He varmaan yrittivät niin tehdä jotain sellaista hyvää tosi paljon. Niin sä tarkoitat sitä, kun mä... Ja sit onko siellä nykyään jotain semmoista samankallaista niin kuin työtä? Toivottavasti ei ole. Siis jos tarkoitat sitä, mitä tapahtuu näissä vanhoissa hautatempeleissä, niin kun ne on vähän... Kun mä kuulen huonosti. Kyse oli temppeliritarien työstä ja sen jatkumisesta. Temppeliritarien työ. Mä olin löytänyt sen niin totuuden, mitä ne yritti levittää. Nämä vallotti hirveästi alueita. Joo. Oliko se niin laadultaan hyvää ja minkä takia heille kävi kuitenkin niin, että yritettiin käännyttää siitä heidän omasta tiedostaan jonkin muuhun, niin sitä murhattiin ja musta maalattiin. Sitten, onko vielä tänä päivänä sellaisia ihmisiä, jotka jatkaa sitä samaa asiaa, niin kuin, että onko se kadonnut se asia,
Että oliko se alun perin niin hyvä, että heitä syytettiin niin kuitenkin aika niin oudoista jutuista, mutta sitten heidän tappu sellaiset ihmiset, jotka niin kuin edusti myös tätä. Niin kuin... Joo. No temppeliritarien aika ei loppunut siihen vuoteen 1307, kun Ranskan kuningas Filip ja sitten paavi Clemens alkoi heitä tappaa ihan niin kuin liukuhihnalta, vaan osahan niin kuin pakeni. Elikkä, ja osa pakeni Skotlantiin ja osa pakeni Sveitsiin. Ja niin kuin Skotlannissa rakennettiin 1400-luvulla tämmöinen Roslynin, no Aija sanoi, että sapel, kun hän on siellä käynyt, mutta mä sanon kappeli, jos on ihan tämä niin kuin temppeliritarien sama malli ja pyhä geometria kuin vaikka Saatrasin katedraalissa ja monessa muussa. Eli se kyllä jatkuu aika pitkään ja tänä päivänähän on näitä temppeliritarijärjestöjä myös, mutta niitä mä en oikein tunne. Niin välillä, että tarvitsisi semmoista okkultistista tietoa kehittyä alkemiaan sen täyden potentiaalin saavuttamiseen ja semmoista niin kuin sen tavallaan ihmisen anatomian tiedon välittämistä, että miten tavallaan pystyy saavuttaa se. Niin tämmöisiä juttuja, koska sillähän ne varmaan teki sen kaiken, mitä jotain löys, minkä näkin heistä tuli niin vahvoja, mutta sitten heidät haluttiin myös niin tuota, koska ne oli koko ajan niin valloittava tavallaan niin ryhmä. Joo. Ja se motiivi oli tuota, että jos teki hyvää, että jos teki pahaa, niin... No siinä on niin kuin sekoitettu, että ne olisi jotakin tappajia, mutta se oli varmaan niin kuin osa, nimittäin ristiretkille hän lähetti niin kuin myös mun käsittääkseni katolinen kirkko, niin kuin esimerkiksi murhaajia, ties ketä, että ne sillä pääsisi niin kuin synneistään. Mutta temppeliritarit oli vähän niin kuin, ja temppeliritareiltahan on, niin kuin, että kun heiltä yritettiin niin kuin kiristää näitä heidän salaisuuksiaan, niin he eivät niitä antanut. Että kun tämä viimeinen suurmestari niin kuin grillattiin siellä Notre Damen niin kuin edustalla Pariisissa, niin hänkään ei antanut, kun häneltä niin kuin vaadittiin sitä arkkitehtuurikoodia. Miten hän voi sen antaa, koska näillä temppelitareilla oli se koodi tästä niin kuin temppelien arkkitehtuurissa itsessään. Se ei ollut millään paperilla. Elikkä niin kuin... Se oli täysin henkinen sääntökunta. Kyllä temppeliritariksi, kun ne lähti käsittääkseni tekee hyvää ja ne perustettiin niin kuin suojelemaan pyhinvaeltajia. Aivan oikein, joo. Se oli niin kuin tämmöinen ensimmäinen homma ja siellä oli niin kuin kaikkialla oli niin hyviä kuin huoneja. Oli niitä, jotka halusi valtaa ja oli niitä, jotka halusi auttaa. Ja sitten tämä kuningas Clemens, kuningas Kaunis, ei kun se oli tämä Pilppa Clemens, niin ja sitten oli kuningas Kaunis. Niin ne lainasi niin paljon temppeliritareita rahaa. Et rahaa oli yksi sellainen iso motiivi, ja ne sai paljon valtaa, ne sai paljon alueita, ne sai paljon ihmisiä puolelleen. Ja sitten heitä vastaan lähdettiin kääntymään, ja mä luulin, että se oli niin kuin toi Clemens, mutta se oli kuningas, ja se oli niin kuin velan takia. Lähinnä sehän järjesti silloin niitä omia asioita, mutta sillä loppui raha ja se lainas noin, että se pitänyt tulla varmasti maksuvuoroa ja sitten se yritti ryöstää ne. Eli se yritti tappaa niin, että se olisi saanut sen omaisuuden jäämään sinne, mutta kavereilla oli aika paljon laivoja ja ne lähti Maltalle, Maltan ritareihin, joista myöhemmin tuli Maltan ritarit. Ja sitten niitä levisi ympäri maailman. Ranskassa on paljon niitä alueita, on linnoja, on sen nimisiä teitä ynnä muita. Kyllä niillä hyvä tarkoitus oli ynnä muuta, mutta sitten jos ajatellaan, että mikään ei oikein ole tappamista ja ne edusti kristinuskoa, Jerusalemin ja pyhien alueiden valloitus oli tärkeä, jota saatu sitten jollain tavalla kristinuskon alle. Ja
niistä on taisteltu niin kuin tänä päivänä, mutta nyt ei niinkään asein, vaan erilaisin keinoin. Kyllä ne hyviä kavereita oli ja niitä on olemassa edelleen. Ja meistä kukin voi olla ritari ja siniverinen, kun me voitamme itsemme. Ainoa voitettava, mikä sulla on itsesi. Ja meditaatiossa ynnä muussa sun suuri vihollinen on sun mielessä. Että sun mieli tuo niitä asioita. Hyvin tunnet kehoas, niin kuin kerroit tuossa, että oli kiva kuulla, mutta siellä oli sitten tämmöisiä pyrkimyssanaa ja semmoisia, niin mullakin on kokemusta siitä negatiivisesta puolesta, kun mä yritin avata ja sit aukes, mutta niitä ei sit oikein hallitse. Ja se on semmoinen vaaramerkki, että ruusuristi neuvoi, jos sä lähet, niin lähde Vuorisaaren tietä. Ja siinä puhutaan niin kuin itse voittamisesta. Ja se on ihan arjessa elämistä, miten sä elät arjessa, miten sä teet ja miten sä toimit. Se on jokainen hetki ja se on sun jokainen ajatuksessa, olet kaikesta vastuussa. Mm. Ja lyhyesti noin. Joo, siis temppeliritaarithan olivat aatelisia. Ja heillä oli sitten isoja maita. Ja niissä oli sitten niinku omat yhteisöt ja eli he oli rikkaita ja heidän ihanne oli tämmöinen pan-Eurooppa, missä oli niinku rauha, eli nykyinen EU:han syntyi siitä ihanteesta. Ja sitten hehän jakoivat niin kuin jo silloin aikoinaan Euroopan tavallaan niin kuin kolmeen alueeseen. Eli tämä Skandinavia oli tämmöinen niin kuin tyypillistä luterilaista seutua. Ja täällä olisi ollut niin kuin Keskus-Tukholma. Ja sitten oli tämä Keski-Eurooppa, missä oli Keskus-Strasbourg. Ja sitten oli Itä-Eurooppa, missä oli keskus niin kuin toi Konstantinopoli. Ja se Itä-Euroopan tarkoitus oli niin kuin olla semmoinen niin kuin välittäjä ja tämmöinen niin kuin islamilaisen maailman kanssa. Eli heillä oli kyllä aika moisia tämmöisiä näkymiä. Ja se, että heitä ei niinku ryöstettäisi näillä ristiretkillä, niin silloin luotiin tämä nykyinen pankkimaailma. Eli heillä ei ollut rahaa, vaan niinku heillä oli tämmöinen henkilökohtainen shekki, jolla he saivat niinku yöpyä ja tämmöistä näin. Eli kun se oli henkilökohtainen, niin heitä ei sitten sillä tapaa voinut niinku rahan takia. Ja sitten on sanottu, että osa niinku temppeliritareista pakeni Sveitsiin. Ja Sveitsistähän alkoi tämä pankkimaailma, ja se on vielä siellä aika semmoinen Sveitsin pankki aika tärkeä. Miten sitten hypätä Sveitsiin? Eikö siinäkin liitä, että tehdä tämmöistä maailmanjärjestelmää? Onko se sitten hyvä vai paha juttu, että ne ihmiset ajattelevat siitä, että nykyään on tulossa vähän niin kuin semmoinen globaali maailma, mutta samaan aikaan kaikki on sodassa keskenään toisten kanssa. Hyväksi on ristiriita. Ja sitten se vaikka siinä, että ilmastoteknologiaa syntyy, mutta sitten terveystiede ei ole niin samalla linjalla sen teknologian kanssa, mitä tuotetaan. Ja tavallaan niin alkaa näyttää siltä, että se teknologian kontrolliväline ja lääketiede niin kuin, että kaiken pystyy niin kuin parantaa sen teknologian, mutta ihmisiä ei halua. Sitten sen teknologia tehdään kaikki aivan järjetöntä ja sellaisia niin kuin asioita pystytään kehittämään, mistä varmaan nykyinen ei tiedä mitään. Se on niin paljon sellaista. Sitten on sellaista teknologiaa ollut tosi kauan jo, että ne pystyy tämmöisellä säteilyllä. Niin kuin. Se on se henkinen teknologia. Joo, mutta se pystyy tekemään. Joo, ja synteetisoimaan, että se pystyy tekemään laitteen, mikä lähettää siis näitä elektromagneettisia säteilyitä. Ja sit se, niitähän on. Ja joo, ja sitten niin kuin, siinä on mun mielestä aika paljon, että se on hallinnan keino. Joo, se on ja sitten ja sanotaan, että parannettu ihminen ei enää tuo rahaa. Elikkä. Kyllä. Haluan ottaa
ainakin liittyy tuossa mun esitelmään sen, mikä mulle siinä on tärkeintä, että kaikki ei ole sodassa kaikkia vastaan, koska ei ole sellaista. Että se on maan. Kulttuurikausien karmalliset tehtävät. Miksi on mahdollista, että eikö niin kuin YKK-jäseniä tai joku tämmöisen World Economic Forumin jäseniä, mutta silti samaan aikaan niin kuin me sodit, tai on tämmöisiä mukavasti sopittuja. Mä tiedän oikeasti, mitä tuolla tapahtuu kaikkea kuitenkin näissä omassa arkielämässä. Kaikkihan voisi olla vaan näyteltyäkin, sekin voisi olla mahdollista, mutta se olisi aika hullua. Ja sitten tavallaan sitten on kuolleista niin kuin ihmisten päähän vaan niin kuin semmoinen kuva todellisuudesta. Että on tämmöisiä skenaarioita, eikä niitä välttämättä olisi olemassa. Mutta sekin on, niin se menee aina niin kuin silleen... Tai se idea on joskus 1950-luvun niin kylmästä sodasta. Sitten siitä semmoisesta. Ja sitten mitä tiedostamattoman ihminen on niin kuin oma kehonsa sisällä, niin se resonoi se pelko ja sitten ne elää niin. Niin se on kyllä resonoimista sitä pelkoa. Niin, eikä jos sä resonoit sitä ja sä menet mukaan siihen, on se mikä vaan paine, mikä sieltä tulee. Ja sä yhdyt siihen ajatuksella, sä menet pelkäämään, varsinkin jos sä alat puhumaan, nyt ne tulee, niin sä niin kuin vielä jaat sitä, että luo rauha sisällesi ja toivo sinne hyvää, missä sanotaan olevan tämä sota, tämä näytelmä. Minunkin mielestä aika iso näytelmä, mutta se oli ihan iso juttu, mitä tämä keskustelua. Että sellainen, niin että se on niin kuin se sisäinen rauha, että monta kertaa on niin kuin yksilöasioita. Mm. Että me ollaan nyt on monta ihmistä, se auttaa paljon, että me saadaan hyvää tietoa monelta ihmiseltä. Mutta tehtävä on yksi, me tullaan, yksi me lähdetään, yksi me se tehtävä tehdään. Just on se sitten tämä meditaatio, itse puhdistus, itse voittaminen. Ihminen voi sua niin kuin auttaa, mutta sinä sen työn teet. Voi antaa työkaluja, käytät sä niitä. Mm. Se on se kysymys. Niin, toinen ihminen, miten tahansa, mä palaan tuohon valintaan. Sanoit, että ihmisen, millä on se, ja sitähän tämä niin mentaalinen kulttuurikausi on oppinut vaikka. Että siis kaikki ihmiset, ei tänne mitään muuta opetella kuin rakastamaan. Ymmärtämään siitä, että miksi jonkun täytyy tappaa ja jonkun tullaan tapetuksi. Miten se soturikarma on tai henkinä kasvi. Tässä ihmiskunnassa, mutta me ollaan muuttamassa sitä. Joo. Mutta mä ehdotan, että me mentäis kahville ja siellä voi, tai teille, siellä voi jatkaa vai?